Tämähän me ruvetaan nyt katsomaan. Eikä täällä ole pendiksiä, mutta mulla oli tilattuna yksi pendiksi. Toivottavasti se menee tähän. Tuossa on uusi pendiksi. Mutta mun pitää ottaa tuo pois. En tämä tänne mahu. No niin, siinähän se olisi. Katsotaanpa mitä se tekee. Pyörikö se väärää suuntaan? Täältähän ne pitää vaihtaa. Tämä menee startille. Perse. Tuolta vaihdetaan. Joo. Näin tähän tuu kipinään. Moottorilta ei tuu kuin nuo. Pitääkö meidän vielä tämä kattua? Tänne päähän ja runkoon. Tänne tulee 7,7 tuhatta. Nyt on 20 koolla. 7,71. Ei se oo tästäkään. Mitataanpa tuo Puola. Nyt on ohmiasennolla 200K 0,8. Se pitäisi olla 0,2 ja 1,5 välillä, eli tuo toimii. Mitataanpa tämä staattori, eli johtoliitin tuolta irti ja valakonen runkoon 1,0. Se oli 0,1 ja 1 väliin. Eli se on ihan ok. Sitten keltainen johto. Tämä pitäisi olla 0,2 ja 1,2 väliin, eli tämäkin on kunnossa 0,8. Sitten tämä pulssianturi. Sininen on tässä. Tämä pitäisi olla joku 80 ja 160 väliin, niin se on 111. Eli sekin on kunnossa. Eli ei ole nyt tästä kiinni, tästä staattorista ainakaan. Kokeillaanpa vielä tätä, että tässä on CDI-boksin johot. Tämä mustavalkoinen maadottaa ja luulee, että se ei oo sitten virta-avain päällä, niin otetaanpa tuo hetkeksi pois ja kokeillaan uudelleen. Laitetaan tuo boksi paikalle. Ei sinne vaan tuu kipiin. Niin joo, tosiaan, kun mulla on ihan eri moottori, mutta tämä pitäisi olla pulssianturijohto, joka pitää mennä CDIlle. Ja oisko se tuo johto? Räjähtääkö tämä koko vehekkä? Sulaket palo. Miksi? Joo, täällä on niin 4 johtua. Nämä ottaa pois. Laitetaan nyt näin päin, niin kuin se oli tuolla, niin johto menee tuolta. Tässä se kiertää tällainen tänne. Mutta näinhän se oli siellä. Nuo saa paikalle. Johto menee tuolta takkaa. No, katsotaan tuleeko kipiin. Sinnehän tulee kipiin.
Joo. Joo, eli siis. Mulla oli tuo soliferi, mutta siitä meni moottori rikki. Tano pytty, neliventtilinen. Niin vaihtoin siihen Kymkon moottoriin. Ja siinä on semmonen ero noissa sähköissä. Siinä on nyt soliferisähköt, soliferirunko ja kaikki. Mutta kun sen Kymkon moottorin laitoin, niin solifer käyttää AC CDI virtaa, eli staattorilta menee suoraan virtasytytykseen. Ja Kymko käyttää moottoreissa DC-virtaa ja CDI ottaa sitten akulta virran. Eli tämmöisiä eroja on tuossa. Nuo kyllä kannattaa googletella vaikka tai jotain. Niin. Mutta siinä oli, tein tämän video ihan vaan siksi, että näkee miten mitata. Totta kai sitten varmaan on eri jännitteet ja vastukset kaikissa moppoissa, mutta ne voi googlata, mutta tuollain mitataan niinkö. Semmonen video. Toivottavasti tästä on apua.